Dubai-suklaata. Dubai-suklaata. En mä vitsi saa maksaa. Joo, eli tänään me halutaan tehdä Dubai-suklaata. Meillä on sitä varten tätä Kadaifi ostettu. 6 suklaalevyä ja sitten pistaase. Meillä piti olla siis pistaasepastaa. Ei ollut kaapassa. Niin. Niin tällä hetkellä me siis sitten kuoritaan ne. Nyt meidän pitää käyttää ne tuolla uunissa. Ja sitten meidän pitää ottaa blenderi ja sillä blendaa nää. Hei, me voi tehdä näistä semmosia pikkuveneitä. Me aloittaa sillä, että me kuoritaan ne pistaaset ja tehdään se pistaasepasta. Ai se tulee ne jo. Joo. Noniin, eli nyt ruvetaan grindaa. Nyt ruvetaan grindaa. Noniin. Musta tuntuu, että näitä pistaaset eri. Tehdään semmonen pieni saatsi. Tästä tulee hauska. Toivottavasti sä oot nopeuttaa nää. Siis nää on melkein valmiita. Ois pitänyt ottaa se isompi pussi. Nää jälkikäteen vaan mietin. Melkein ollaan puolet läpi. Entäs me blendataan nää kaikki kuorineen? Mieti kuinka hauska se on. Miksi sä heitit kuoria tänne? Heitiks mä sen tuolla? Heitit. Mä heitin tänne tuon. Joo. No minä laitan varmaan tuon uuni ehkä päälle, jos mä osaan sen laittaa. Joo, laita. Onko nää heikko? Näytä sun voimalta. Ei ois ollut. No niin, näytäpä sun voimalta. Se on liian pehmeikäs. Ei oo enää. Kato, entä jos me tehdään nyt kaikki tällä tavalla? Kato miten hyvää muussia tulee jo. Ja puoli pistaa. Kato. Ihan kuin Muurskaajassa kävi yhtäkkiä. Kato, ei edes jäänyt. Pähkinä ei jäänyt ollenkaan. Se vaan niinku häviis. Joo. Laitetaan tuo. Eiks ne pitänyt tälleen? Joo. Mut silleen niinku me tarvitaan 3 kertaa enemmän. Ei tarvita, Igor. Me tehdään pieni satsi. Tykkäät sä kuinka paljon pistaasista? Mä rakastan sitä. Sitten on eri asia. Näytäpä sun voimat. Vittu se lähti. No, -1 piste. Nyt löytyy 20 vuoden päästä jostain. Sä teit paljon paremmin. Sä hävitin kokonaan. Kokonaan. Oh. Voi helvetti, tämäkin on tää. Miks me ei heti vaan otettu tota? Ei tapahtunut mitään äsken. Miksi me laitetaan tuohon, kun me voi laittaa tuohon? Jaa. Saanko mä? Igor! No, pistaasia löytyy lattialta. Se ei soroi. Siis jos sä niinku lyöt tälle, totta kai se lähtee lentoon, Igor. Niin mä tiedän. Halusin. Eikö siinä ollut se idea? No joo. No ne. Ensi kerralla, tää on niinku tämmönen lämmittelevä video. Joo. Mut ensi kerralla ruvetaan blenderiä tekemään. Tai siis niinku tehdään semmonen, otetaan vaikka vihanneksia, makeita ja kaikkea tämmöstä, limpparia ja vaikka energiajuomia. Sitten sä otat pussista vaikka sen tuotteen, mikä se, vaikka 3 tuotetta. Sä valitset itse pussista. Sitten sun pitää niinku blendata ne ja sitten juua se. Entä jos tehdään tälleen, otetaan nämä tähän ja tähän niinku näin. A few moments later. Nyt saatiin pistää. Nyt saatiin pistaasit valmiiksi. Kuorittua ja nyt me laitetaan ne tonne uuniin. Nyt on vähän paremmin, joo. Miten pitkään ne pitäisi olla siellä? Mitä se resepti sanoo meille? En minä muista, jonkun pari minuuttia. Pari minuuttia? Vaan? No siis muutama, en muista. Me voidaan tehdä taikinasta rapeen. Näytä Igor sun voimat. No niin, laitapa tuo. Helvetti, se on kuivaa jo itsestään. No niin, mä en tiedä. No siis rapeita. Tehdäänkö tästä nuuteleita? No voi tässä. Annapa mä maistan. Tarviiks me oikeesti noin paljon? Ei me tarvita oikeesti noin paljon. Me tarvitaan ehkä puolet tästä. No, me tarvitaan ehkä 1/4 tosta. Ja se on jo liikaa. Mikä jätit laudan? Mä voit leikata pöydän päällä. No tämä lähtee kyllä pussiin. Lähteekin. Joo. No niin, ja sitten tähän tälleen. Ootapas, mä laitan tän jääkaappiin. Oliks tää hyvä? Se oli ihan ok. Mä tykkäsin siitä. Se oli ihan tollankin ihan ok. Se on vähän makee. Joo. Semmonen... No siis taikina. Niin. Joo, tässä pieni sotku. Niin, ruvetaanko heittelemään vielä? No siis... Hei!
Joo, kokeillaan. Pannu. Musta tuntuu Mä veikkaan, että onks ne ok? On ne ok, nää on ok. Hei, okei. Nyt lähdetään Me ei tarvita noin paljon. Paistetaan varmaan ton verran, se riittää. Toi on varmaan se hyvä. Suoraan tänne vaan näin. Just noin, kaikki lattialle. Ei kaikki! Mikä tän idea on? Ui jumala, nää on kuumia. Onko? On, nää niinku roskut. Brum brum. Noniin. En mä ite oo enää kuumia. Okei, no niin, nyt me lähdetään tekemään pastaa. Annappa tänne. Hyvän näköistä pastaa. Oo, se ruppee vetistymään. Kato niin, vetistyy. Vetistää aika hyvin. Ai hitto, toi on kuuma. No ai joo! Mene sinne viereen. Minun paikka. Teräaseita saa. Me nyt pitää paistaa niin kuin nää. No paistetaan. Voidaan paistaa. Okei, Iivor kokkaa. Tuohon Ei sun tarvii mitään ihmeellistä. Rikot vaan mahdollisimman pieniksi, niin kato sitten se ei sulaa yhdestä kohtaa. Elä et syö. Hei, mitä mieltä oot, jos me laitetaan nää? Kato. Mikro. Niin, mutta laitetaan ne tohon. Ei mene läpi. Meillä ei oo toista mikroa, Igor. Tuohon mikro, just näin. No eihän mun järkeä laittaa kaikkea. Ei tarvii kaikkea. Niin, mä laitan nyt ainakin... Joo, siis et pohja saahan nyt. Joo. No tuosta noin. Igor, meille suklaata riitä, äijä vaan siellä selän takana syö. En syönyt. Ai voi, herra. Onko mä lusikan sieltä? Igor, maistuisko klöntti? Mä voisin kyllä maistaa. Laitetaan tuo. Tää varmaan ehkä laittaa sille niinku pienin määrin. Mä laitoin 1,5 minuuttia. Joo, tää on ihan hyvää. Vähän klöntteet tuolla on. No ei se. Ui saakeli, se on kuuma. Noin. Joo, ja tee ohut kerros. Tässä mä sitä... Eikä se pistaasin kanssa pian mennä. Ei, kun sit se pitää laittaa tonne niinku... Tää tulee niinku toiseksi Okei, se tulee lisää maulla. Vähän kärähtänyt maa. No okei, jostain. Miksi se on suolainen? Mikä? Tää. Ei se tossa ollut suolainen. No, onko tää tarpeeksi rapea? Mä sitä mietin. Se on sun päätös. Joo. Kyllä tää ainakin on hyvän näköinen. Tuo klöntti maistuu. Mutakapuuta maistuu. Okei. Joo, nyt tää on Mä laitan ready. tää pakkaseen. Juu, laita varovasti, että se pysyy toi. Joo, no ei se nyt tosta nyt muutu miksikään. Miten pitkä se pitää olla? Jäähtymiseen asti. No niin, pitkään se jäähtyy. Kyllä se on aika rapea. Tuppas Igor istumaan. Mitä sä nyt oot oikein tehnyt tällä? Niin, eli mehän paistan en syö enää tämän jälkeen. Eikä sekään! Voi hittu persereikä. Hei, siellä oli vielä yksi pistaasi annettu. Näinkö anna, kun syöt noita suklaita? Kohta meitä kauppaan hakemaan lisää suklaat. Mitäs meidän nyt pitää tehdä? Oottaa. A few moments Nyt later. tää on niinku ready. Joo. Ei! Sä sanoit se yksi vaan! Takavarikko. Lapselta kaikki No se, sitäkään et syö kyllä. Noin, eli nyt tää on rapeeta. Sitten tää nyt meille jääty. Oo. Ja tänne me nyt oikeastaan lisätään tätä täytettä. Pitää laittaa täyteen niinku. Mut sitten miten se päälle laitat? Siis laitat päälle silleen, että se voi niinku... Miten ne sivut? Eikö se on suklaisia yleensä? Joo, kyllä, mutta se niinku valuu sinne. Tää on hyvin pinnassa tuo. Siis nämä sivut, jos sä meinasit, Niin, sitä- ne piti tehdä vielä ekalla kerralla niinku vetää se silleen. Otetaan tuosta vähän tolleen pois. Sulatapa. Mä sulatan. Täälläkin se onnistuu. Ehkä toi riittää, ei. Tuo näyttää nuutelilta. Niin, se pitäisikin. Noniin. No nyt se ainakin sulaa. Noniin. Noniin, hyvä. Just tolleen. 4 kättä. Senkin hommaa tarvii. Kato miten tuli siitä ekasta satsista. No pikkuhiljaa ja mieti, jos niitä ei riitä, niin se on sun syy. Miksi se on mun syy? Koska ei... Just selän takana syö. En halua. Onpa hyvää. Nyt jos ei riitä, niin se on sun syy ja sä lähet yksipöydästä kauppaan asti. Onko bet? Ei on bet. On bet. Siinä on pari tommoista. No, meillä... Vittu, voit sä taas pitää? Tää on kuumaa mulla. Ootapas, minä tuun sinne pitämään sitä. Näin. No. Aiku nuola sen vaan. Nuola sen vaan. Se menis koko ton laittaa.
Olisin laittanut. Onpa suolainen. No kun noin suolapähkinät, mä uskon, että siihen pastaan ne laittaa jotain sokeria vielä. Meillä on naturaali. Siis mieti, meillä ei ole mitään keinotekosta täällä. Ei suklaakaan oo keinotekosta. Et laita sitä sinne. Oi. Mä nyt Dubai-suklaa. Onko? Annappa tänne. Tekit hyvää. Tässä on vielä sun suklaa. Hei, no niin, nyt. Annetaan nyt hetki olla. Just näin. Se onkaan paljon paremmin. Joo, mutta mä sekoitin tähän jo. Laita vaan tähän nyt Joo, laita vaan. Paljon sitä suklaa hinta nyt yhteensä oli? Niinku yhden suklaalevy vai? Niin. Tää on suklaalevy. Elikkä pistasipähkinät, 2,5. suklaalevy €1,50 muista. Okei, eli... Muotti maksoi €5. Joo. Halvaa tarvit 3,9. Joo, toisin sanoen helpompi on ostaa kaupasta. A few moments later. Ja voimankäyttö ei aina ole se. No niin, ja tulee istua. Joo, se ihan suora meille. Minkä muotoinen se on? Ui. Kato tätä. Iso kunnon suklaa. Älä vielä! Älä! Suklaamies. Just näin. Paljonko maksaa suklaa? 20, ehkä yksi suklaa. Niin, no siis, niin. Ei! Ja sä vaan tuhoot sen. Mut se ei. Et ruppe perseelle. Katsosta, tuo on sun suklaa. Ja tää on mun. Mä lähden. Joo. Oi. Ei oo kyllä niin sairas kuin videoissa. No koska Niin, koska ne rikkoo me leikitään. me otettiin pakkasesta suoraan. Niin, sekin myös. Se on varmaan. No niin. Otetaan tuosta nuo palat. Juu. No sehän. Se on kyllä vähän reilu, kun sulle tuli vähän isompi. Silleen, vähän vaikea sanoa. Joo. Ei mikään ihmeellinen. Ei oo hintosarvon. Siis jos mä oletan, että mekin tehtiin tässä aika paljon monta virrettä. Mut silleen mä uskon, että tehtiin aika lähelle mitä se oikeesti. Joo. Ja kun mä maistan oikeeta Dubai suklaata, se on melkein tämä. Aika lailla sama. Siinä oli kyllä enemmän sitä täytettä, suklaata. Joo, en mä kyllä tästä niinku silleen. Kokkaminen oli best. Joo, se oli kivempaa. En tiedä mikä haippi tästä tulee. Niin. Mut siis varmaan se aika Dubako, muistaakseni oli se brändi mikä teki tän. Se suklaakin voi olla erilaista, kun tää on kuitenkin halpaa suklaata jos mietit. No, niin. En mä 15 € maksaa. Niin. Kiitos kun katsoit video! Kiitos. Kiitos kun katsoit videon. Tervetuloa uudelleen. Nähdään ensi videossa. Laittakaa kommentteihin jotain paskaa mitä voidaan tehdä seuraavaksi. Kiitos.